se hirveys, mikä piko. Vitosen enemmän. Vittu, miehellä on voima, että... Kyllä jätkällä on voima. Tuolla alhaalla ei ole niin kauheasti voima, mutta olkapäässä on hyvä voima. Jostain on pinkkaa, ei voi kaikkialla olla voima. No ei minullakin ole. No, kokeilla tässä. Kuinka monta reppiä sä alat? Yli 10. En osaa laskea niin pitkä. Se voiko laskea mun? Et. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Åtta. Nio. Tio. Elva. Tolva. Siihen loppu miurruot. Noniin, loppu asti vaan. Viimeinen treeni nyt sen Patajassa viikossa. Joo, viimeistä viien, viimeistä viien. Tsuu kymmiillä tänne. No niin, loppu asti vaan. Hyvä. Se on mahtava sali tämä. Se on Prattamnakissa. Se Muscle Factory. Se on tuosta tiestä 500 metriä alas, mutta tämä on mahtava paikka. Täällä on viimeisen paljon vanhan liiton jalkarässit. Ja... No, mutta ne katsoi niin kaikki vehket jälkeen, että laitetaan öljyä maalla niitä. Ja... Eilen rennättiin selkeä, tuossa helvetin hyvää hairoa. Ja... Joo, no itse tehty nämä konetkin. Niin... Vipuvarkus on ollut ja tämmöinen ylähtäviä vipuvarkus on ollut. Helvetin hyvää liikennetä. On halpa täälläkin. Mitä se on, että yhden kerran täällä on, mitä se on? 3,5 euroa tai jotakin semmoista. Tuolla on pari naisia, ketä ei oikeasti tiedä, että voi olla jätkiäkin, mutta naisen näköisiä ne on. Joo. Ja tämä kardiokone, minä kysyin, kun minä tulin tänne, että eikö se imuuri tai jotakin, pesee mattoa sen kanssa. Ja se pumesi vastuksella toimivaa. Kokkele. Laita joo, sortsit. En usko, jos olet pesennyt sen sortsin siellä, jos katsoo veriä vesistä, kaveri. Anna mennä nyt. Kurista nyt, Miika. Ota vähän ilmaa, anna mennä nyt, sun on pari siellä vielä. Anna mulle 3 ainakin. On sulle vielä 3. 2. Vielä yksi, Miika, vielä yksi. On sulle se, hyvä. Siisti. Hengitä vähän keskelle. Ok, mennään. Mukava kone tämä, mutta pitää ottaa yhden käsin kerrassa, ettei kumpeli, kun se oli vähän huonompi vinkkeli sillä. Anna mennä nyt, Miika. Ei saatana, sulla on 5 vielä siellä. Ainakin 4. On siinä 3. Helposti 2. Ylös! Hyvä. Hyvä, mutta tää on liian leveellä, niin joku tästä pitäisi olla leveämmät harjoitukset.
Yhdellä kelpoisi hyvin. No niin, tarkasti vaan. Hyvä kone, painava. Ei oo voima. Tuo väri pikku, on... Pikkusen käy maalinkäryyn ennen, mutta ei pikkusen. Se niin just. Kyllä se minusta vähän toimii. Joo, se on hyvä, että pitää laitteesta huolta. Me on käynyt 3 kertaa täällä reenaamassa, joka kerta tullut tuota, niin, jotain naputtamaan, joko on liian kovaa lasken jonkun painon tai sitten paino on laitettu vierään paikkaan tai milloin mitäkin. Ei vittu, tuo on niin ussali, niin pitää tuota, niin, katsoa, että miten täällä paiskoon näitä laitteita. Joo, otetaan vähän punnerruksia, voimaa. No mennään. Anna mennä. Anna mennä. Ja. Siisti. Tuossa. Parempi. Joo, parempi. Tultiin tänne maalinkäryä karkuun, niin pitää käsipainolla takaa alkaa. Anna mennä nyt. Pari vielä. Hyvä, pari vielä. Siisti. Hyvä. Aina vaan. Älä tehe yli 12, kun on maalannut täällä. Tunne 10, silloin se alkaa mennä sekaan vähän. 13 on liian paljon. Se väri vittu ottaa päähän. Tunteet siellä. Anna mennä nyt. Kyllä silloin vielä pari siitä. Pudista vain. Mene, mene, mene. Vielä 2, Mika. Vielä 1, vielä 1. Paina, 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 paina. Siisti. Anna mennä. Hyvä. No niin, muutama vielä. Anna vaan. Pudista vaan. Vielä yksi. No niin, vielä yksi. Anna vaan.
Muista se olkaparren tuolla. Kiitos. Purista vaan. Ja mulla on tänne kamera. Mulla on olkapäivään vinossa, niin Miikka sanoi joka kerta, mutta se ei sanoi niin kuin näin. Juske Tulle teki paljon maastavetoa, kun on nuorempi, että mulla oli hyvä maastaveto silleen. On ollut tuota Gloterpyöllä kolarissa, niin uskon se on siitä, että Tulle, me haluamme niin kuin seisaa aina aivan vinossa. Joo, se lähtee väkisin nousu tuonne korvaan. Itsellä on sama tuo oikea olkapäin. Mennään aika, me alkaa kävellä niin kuin näin. Tuolle asia jo kävelit, se et ole itse huomannut. No, en tiedä. Anna kaikki nytten. On vain yksi setti tämän jälkeen Pattajassa, sit oot valmis. Anna kaikki nytten. Anna kaikki. Sulla on paljon vielä. Vielä kaksi, vielä kaksi. Hyvä, hyvä, hyvä. Siisti. Purista vaan, kaikki irti. Anna vaan. Purista vaan. Vilyks. Noniin. Oli aivan itteni. Oli, en ottanut yhtä. No oli viimeinen setti. Treenannut Miikan kanssa nyt, mitä se on, 6 viikkoa suoran tai jotain. Jotain semmoista. Niin. Helvetin hyvä kyllä reenata, kun tekee samaa reenin vielä. Niin. Joo, me on mennyt Miikan jälkeen, kun se on sille, niin kuin, miten sanotaan, more important, että niin oppinut paljon uutta ja oli aivan mitun mukavaa. Joo, ja saa itsekin paljon enemmän itsestään irti, kun joo. Joku vähän puskee eteenpäin. Joo, joo, joo. Niin nyt saa hyvän Miikan tänne, jos se tulisi tänne asu puoli vuotta. Ja joo, yritetään tänne. Siihen tähän, että pääsisi ensi kerralla vähintään sen 4 kuukautta, millään puoli vuotta. Otetaan sitä nyt on pro-korttia silloin, aivan kyllä. Oikeasti. Kyllä. Kiitos, kaveri. Kiitti. No mennä nytten. Purista vain. Sulla on monta vielä. Anna mennä nyt. Anna mennä nyt. Mene vielä pari. Se on viime nyt, 2 vielä. 1 Ja. Hyvä. 1 setti vielä on sitten vähin käypi. Huomenna muutamassa päivässä tuon Samerille ja siinä sitten itkien kotiin. Mukava reissu on. Kaikki hyvää loppua aikaa. Ihan mukava pääsee Suomeen vähän talveen katsomaan. Miehestä ja kavereita morjesta. Joo, talvi on mukava. Mietin näkin talvi viimeksi. Mitä se on? En mie muista. Vittu ikinä näkee sitä paskaa. Joo, treenattu. Nyt pitää hakea vuokramopoa pesulasta. Vittu saa makso itsensä kippeeksi. 100 patia otti moponpesusta, se on vajaa 3 euroa. Halavalla toimii tietyt hommat. Ja joo, ei mitään. Viimeinen ilta tässä Pattajalla. Ja huomenna mopon palautukseen ja kämppä tyhjäksi tuonne Sametille muutamaksi päiväksi. That's that. Voimaa.
Joo, viimeisiä viiä. Laukut pakattu ja yksi video vielä ladata tuonne YouTubeen. Ja ei muuta kuin kovaa suihkuja, pikku lepoa ja evästä ja kohti lentokenttää. Eipä siinä tuli oltu 4 päivää tuolla sametilaa ja vai 3 päivää. No maanantaista torstaa. Ihan hieno paikka, mutta ei tuolla kyllä tuota, niin ihan älyttömästi mitään nähtävää. Oli mulla sillä kamera taas mukana, piti kuvata, mutta eipähän sitten estynyt tuota, niin kuvailemaan tällä yhtä mitään. Jotta tuonne Instagramiin tuli muutamia klippiä otettu. Joo, ei siinä mitään. Tuota, niin suihkuja ja kerkiä pikku levoa ottaa ja sitten ei muuta kuin kohti lentokenttä. Katsotaan, jos höpisis tuossa lentokentällä, jos jää aikaa, niin vähän lisää voimaa. Joo, se alkaisi olla reissu aika liki paketoitu. Mitäs tästä aikaa? Varmaan lähemmäs 20 tuntia sitten lähdin tuolta on tästä jo enemmän. 26 tuntia sitten lähdin Pattajalta kohti lentokenttää. Ja Dohassa oli välilasku ja siitä sitten tuota, niin Helsinki-Vantaalle siitä junalla Tikkurilla. Sitten ihmetteltiinkin, että luki Joensuun junan kohdalla, että juna on myöhässä teknisen vian vuoksi, eikä ole mitään aikatauluja, mutta ei siinä puoli tuntia joutuvaa. Joo, ihan mukava reissu ja tuli tuossa mieleen, kun Dohaan kentälläkin tuota, niin itse olivat siinä Dohassa lomareissulla joku perhe, niin kysäs sen mies, kun menin viereen istuun, että oliko hyvä reenireissu ja me oli sitten vähän ihmeessä, mutta kuitenkin että ihan hyvä. Kameratippu. Joo, ihmeessä, tota niin, mutta totesin, että hyvä on ollut reissu ja niin edespäin, mutta enemmän melkein tässä tota niin, Taimaan reissun aikana niin tuli porukka kyselemään, että tota niin, tunnistanut tuolta YouTuben kautta, niin kai sitä ihmiset on lomalla rentoutuneempia, niin uskaltaa tulla juttus. Joo, ihan positiivista. Joo, reilu kolmisen, melkein 3,5 kuukautta tuli reissussa oltu ja oli kyllä kaiken puoli antosa reissuja. Ja huomasi kyllä tuossa reissuaikana, että kyllä se vaan on joskus jossain kisareissulla käynyt yksinään, mutta pääsääntöisesti aina ollut joku kaverika, mutta kyllä se vaan yksin reissaaminen, niin se on kyllä mukava, saa mennä ja tehdä just niinku hallu ja niin edespäin, niin varmasti lähden kyllä vielä itsekseen reissaamaan tuota niin jatkossakin. Mut joo, paljon tuli tutustuttuun tuota niin, tai paljon muutamia uusia ihmisiä tuossa reissuaikana sekä Suomesta että Ruotsista että taimaalaisia ja varmasti osa näiden kanssa tulee pidettyä paljonkin yhteyttä tuota niin oli kyllä hyviä kohtaamisia ihmisten kanssa ja tuossa no jonkun verran tutustu tuossa salillakin ihmisiin, mutta ei siinä mitään ihan älyttömän tärkeitä kontakteja, semmosia moikka tuttuja, mutta ihan mukava ilmapiiri siinä Muscle Factorilla. Ihmisiä tulee ympäri maailmaa reenaamaan ja lomailemaan ja ympäri maailmaa tulleet asumaan Taimaahan ja pääsääntöisesti kaikki kovemmat, ehkä reenarit tai podarit siinä Muscle Factorilla reenailee.
Mut joo, katsotaan. Nyt matkalla kohti Joensuun vaan tässä konehommia, tehnyt reeniohjelmia ja laitetaan tää video vielä purkki ja editoi ja valmiiksi. Niin. Eiköhän sitä siinä oo tälle ja eiliselle päivälle ihan tarpeeksi, kohta piessua kotiin ja omaa sänkyyn. Joensuussa kyllä ottaa 10 hommaa pitää tehdä, mutta ei tarvi onneksi. Onneksi tänään. Ja edelleenkin on samat suunnitelmat voimassa, että ensi vuonna, jos vain maaliskuussa on tuo Pro Qualifieri tuolla Bangkokissa, niin siellä on tarkoitus kisata. Ja katsotaan, jos pääsee vaikka lokakuussa lähteä reissuun, että pitää puolisen vuotta painaa töitä siihen malliin. Että niin. On sitten budjettia lähteä ja pääsee hyvissä jo heti SM:n jälkeen tuonne kuumuuteen harjoittelemaan, totuttelemaan sen ilmaston. Niin. On sitten maaliskuussa kaikki kondiksessa, kun siellä Taimassa kilpailu on. Ja katsotaan, jos siinä Aasiaa huudella muitakin Pro Qualifiereita, niin ei nekään ole poissuljettuja. Mutta se on ainakin satavarma, että lähen kyllä ensi talvenakin tuonne reissaamaan. Ja nimenomaan sen kilpaileminen siellä kiinnostaa. Ja tutustuin just tuossa yhteen kaverin reissun aikana tuohon Kohosen kautta tuohon yhteen Janne, niin Janne on vähän niin kuin oloneuvoksena Taimassa, niin lupasi, että hän kirittää koko minun prepin nuo kaikki reenit ja niin edespäin. Niin jos tuun tuonne Taimaahan kilpailuun valmistautumaan, niin se on aika helvetin iso juttu, että joku sen verran on valmis uhraamaan omaa aikaa siihen niin että auttaa toista valmistautua kilpailuihin, niin. Kyllä Suomessakin jotain kimppareineja saa tehtyä, mutta kyllä se aina menee vähän siihen, että se on 1-2 reeniä siellä täällä, että pystyt samaan henkilön kanssa, kun ihmisillä on eri elämät ja aikataulut ja niin edespäin, niin. Mutta semmoista. Mitäs muuta tänne on laitettu? Ei kai siinä mitään. Kävin pari noita portsarivuoroja tekee silloin ennen kuin lähdin reissuun ja oli ihan mukava. Niin. Tulee nyt niitä lähettyyn tekemään. Katsotaan, tässä on nyt 3-4 reeniä, kun vuoroa viikossa tekisi niitä ja sitten jotta pientä vielä lisukkeeksi sitten noita valmennuksia tekee vähän niin sivutoimisesti. Niin. Tällä hetkellä on joku, onko 17 valmennetta vai mitä, että jos meinas pelkästään niitä laskuttamalla tehdä kaiken toimeentulon, niin saisi olla melkein puolet enemmän. Niin. Reeni kun reissun aikana on hyvin saanut nuo valmennushommat hoidettua, mutta nyt pitää vieläkin enemmän niihin panostaa ja koittaa vähän promoota sitä hommaa, että sais vähän uusia valmennettavia ja niin edespäin. Semmosta. Ei siinä mitään, reissu oli kaikin puolin hyvää. Vähän tuli oppirahoja makseltun paskasta majoituksesta ja pitää vielä kertaalleen. Niitä on ollut varmaan 5 viikkoa flunssassa ja niin edespäin, mutta se on semmoista. Pääpiirteittää kuitenkin hyvää reissua, kehitystä tuli. Ruokailut oli vähän sinne päin koko reissua ja yritin syödä mahdollisimman paljon. Kehitystä kyllä tuli satavarmasti reissun aikana. Nyt kun pääsee kotiin, niin on kaikki tutut kuviot ja tutut keittiöt ja systeemit, niin. Pystyy vieläkin tarkemmin panostamaan nyt sen puolisen vuotta kohti SM:iä, niin ihan mukava. SM on kyllä siihen nähden, mitä nyt tuli tässä kehitystä, niin SM on kyllä kovat odotukset. Sellainen 5 viikkoa kerkeä tässä vähän ottaa kepposen mielestä, sellainen 20 viikkoa tehdään nousua tuonne SM-kisaan, niin katsotaan.
ainakin muutama kilo lihasta varmasti enemmän kuin viime vuonna. Katsotaan, miten tämä puoli vuotta, jossa on oikein hyvin händlätty, niin ei mitenkään mahdotonta, että jopa lähemmäs ehkä joku 4-5 kiloa jopa. Viime SM:ien välillä taisi olla joku 4 kiloa ehkä eroa, mutta katsotaan miten hommat menee. Motivaatio on kyllä kilpailuun kohtaan suuri edelleen, että ei osaa semmoista itsensä iloksi puolivaloilla tehdä, niin semmoista. Ei siinä mitään, laitetaan videopakettiin ja todetaan, että oikein antoisa ja hyvä reissu oli kaiken puolin. Jäi kyllä hyvä fiilis. Tosi mukava oli kyllä myöskin palata kotiin, että en ole vielä ihan kotia asti päässyt, mutta pari tuntia niin olla Joensuussa. Joo, ei mitään muuta kuin voimaa seuraa sitä auista, eläkä päätä.